Ruvettiin tekemään aamuruokaa, hernesoppaa ja kinkkusavusuikaleita heitin kanssa tuonne sekaan. Ja tuosta tosiaan on keppana jo auennut. Ja ollaan täällä samalla autiotuvalla, missä on aina ennenkin ollut. Vahasenkosken autiotuva. Tykkään tästä paikasta. Voitko sä kuvata mun muniaksi? Joo. Tykkään tästä paikasta, kun on kumminkin semmoinen rauhallisella paikalla. Täällä ei yleensä ihmisiä ollenkaan. Lyötiin tuonne saunaankin jo noi tulet. Ja eilen illalla tai tänään aamulla mentiin nukkuun sinne jonkun suurin piirtein kuuden pintaan ja herättiin siinä 12 aikaa. Ja lämmitettiin tota mökkiä. Ja vittu se oli kun satana olisi saunassa ollut. No, oli ainakin lämmin. Että mulle ei ainakaan tarvi pistää yhtään vettä tonne enää. Tää on sopivan sameeta. Tuossa olisi pitänyt enemmän noita pilkkoa. Mä oon semmosia klönttiinä täällä. No kyllä niitä pitäis sieltä, kun se lämpenee kunnolla, niin kyllä niitä pitäis sieltä mennä. Joo. Kohta ruvetaan syömään sitä kaljaa, joka on rakattu tossa noin. Eli tällaista täältä Vahvasenkosken autiotuvalta.